oon Iita, 21-vuotias opiskelija Haaga-Heliasta ja mä opiskelen tietojen käsittelyä, jos mä erikoistun digitaalisiin palveluihin. Mä erikoistun digitaalisiin palveluihin sen takia, että mua kiinnostaa just olla ehkä enemmän asiakaspuolella tai silleen niin kehittämispuolella ja innovointipuolella, että mä en ehkä ole se, joka osaa niin hyvä koodata. Haaga-Helias opiskelu on monipuolista ja mielenkiintoista. Ja mun mielestä parasta oli se, että ensimmäisen puolen vuoden aikana me päästiin eka niinku orientoitumaan kolmeen eri puoleen tai alaan, kuin infrastruktuuriin, koodaamiseen ja digitaalisiin palveluihin. Ja sen jälkeen me päästiin päättämään, että mihin me halutaan sit oikeasti jatkaa. Seeds for the Future on ohjelma, missä Huawei etsii ICT-lahjakkuuksia. Ja ne valitsee tietyn määrän tietyistä maista, jotka pääsee tutustumaan kiinalaiseen kulttuuriin ja sitten ihan siihen niin kuin Huawei-toimintaan tarkemmin. Seeds for the Future-ohjelma muutti mun käsitystä Haaga-Heliasta sillä tavalla, että mä koin, että pystyy oikeasti pääsemään kansainvälisiin niin kuin tehtäviin tai tämmöisiin projekteihin. Ja mitä mä oon muutenkin sit huomannut, että sit oikeasti Haaga-Helian sivuilla on paljon tällaista, että kannustetaan nuoria hakemaan ulkomaille niin kuin vaihtoon, tekemään tämmöisiä projekteja, niin mä olin siitä tosi innoissani ja heti silleen, että mitäköhän voisi seuraavaksi tehdä. Mä itse pääsin huomaamaan sen esimerkiksi siellä matkalla, että Huawei sit haluaisi tarjota työpaikkoja kansainvälisille opiskelijoille ja kovasti yrittäisi niitäkin markkinoida meille. Että just näiden projektien ohella, mitä Haaga-Helia saattaa tarjota, niin on mahdollisuus myöskin avata ovet työelämään.